Nyt kuvataan Nash Impro ja Dancen kesäkiertueen juliste vuodelle 2010. Kato tätä limppua, kun se on ihan kesäinen. Katsokaa sitä. Katsokaa minua. I am the summer of the man. Onneksi on lämmin. Vituttais jos olisi kylmä. Niin se voisi olla huono. Noita sorsia ei vituta. Niin. Ne on hienoja eläimiä. Ne on lehmien jälkeen hienoimpia. Hei, voinko mä laittaa sen mun paidan sellainen päähän, niin kun otetaan aurinkoa, niin pitää aina jotain päässä. Jos lupaat, Niin, että pistä mitään muuta paitaa. Tuli vähän vettä tonne noin pohjalle. Okei, onks kaikilla nyt niinku, onko kellään kysyttävää? Kaikilla käsitys siitä, mitä tehdään? Eli sinne tulee tuli, ei Sinne tulee tuli, eikä? Koska sit, kuunnelkaahan taas kaikki. Sit kun me tehdään tää homma, niin aikaa on todella vähän niinku, tiedätte niinku tasan, että kuinka kylmä siinä tulee niissä sortseissa. Niin tähän vaikka oikeesti nyt vaan sit sillä, että mennään koko porukalla, vedetään joku pieni lumipaini tai jotain ihan sama, että saadaan niinku semmonen kunnon lämpö päälle tossa ennen kuin lähdetään tekemään sitä, koska sit niinku antaa meille 30 sekuntia lisää peliaikaa. Känni ois lämmin. Ja sit niinku, niin. Varokaa koiraa, se on valkoinen. Mullakastuu nilkat. Oi, Reino lähti jalasta. Ja vähän tänne päin vielä. Siis sä tuot aika lähelle tässä rantaa. Ei hirveesti. Mitä se löytää? Koo. Pyydän sulta. Yeah. Pysy pinnalla. Yeah. Muuten hinta ei oo mun elämän hinnalla. Sitten. Joen selkeästi paljon tänne päin. No niin, onko valmista? Valmista 3. Voidaan ottaa lisääkin, jos haluat. Ihan sama. Anna, miten jos toinen? Otetaan toinen, mä otan tätä pyyhkeä vaan lähelle. Mitä on kuivarit pystyy ehkä?
vielä tekee taikoja. Yli kavereita menee hetki, melkein nopeampi jo kävelemään.